täällä on Santtu, täällä on Ourets. Eli me aloitettiin tällä sarja. Eli tässä me mennään vastakkain. Niin, olisiko vessa? Joo, ja toka toi kisa tulee tänään jo. Ehkä. Niin, se on NHL 14 matsi. Joo, me ei kerrota mitä siinä kävi. Niin. Mutta tänään me otetaan ainakin mun kanavalla Ylärima-haaste. Ja niin, eli periaatteessa tää sarja on niinku sellainen, että meillä on vaikka 10 episodia. Vaikka. Sitten lasketaan pisteet. Ja sitten me otetaan toinen tavallaan kausi siitä. Vaikka. Tai se, joo. Me otetaan Ylärima haaste. Eli mennään. Ja tää menee väärin. Tai sitten ei. Okei. No niin, mun eka. Ei tää on niinku 5 vetoja. Niin. Noniin. Mulla on huonoja vetoja ehkä. Toka veto lähtee. Tolppa. Joo, toi viime veto oli zoomattu, ei haittaa. Noniin. Mun vuoro. Toka. Ei! Hyvä yritys oli. Noniin. Kolmas veto. Noniin. Mun kolmas. Ei mikä kierre siinä oli. Eikö se ollut nätti? Neljäs veto. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just at the lean in the family. Loola. Credit cards in the scammers. Yolo. Hitting the licks in the band. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the hands. Legacies. Tuli vähän liian hiljainen. Joo. Aika hauskaa. Meidän kamera kaatui, joten jos kuvakulma tai joku vaihtuu, niin älkää ihmettelkö. Oho. No, really? Mitä mä en saa tätä taulua? No ihan samaa mä vedän nyt. Mä kuitan. Oho. Se oli aika huono veto, joten Mun on pakko tehdä, mä vedän tuolla. joo, venakkaa. Mä kuitan, jos tän sais. No niin, oottakaa. Mitä? Joo, eli tässä vaiheessa mä haluan vaan sanoa, että Osku veti ohi ja me aloitettiin tällainen longshot challenge, eli kaukolaukausasti. Se menee aina vähän tuolla. Se oli semi lähellä. Se oli semi lähellä. Siis oikeasti on koko ajan. Mikä kierre? Mutta samalla kun katsotte, jos katsotte, niin kommentoikaa alas, mitä mietitte, kumpi voittaa tai koko sarja. Lähtee. Aina maalivahdin täytyy torjua. Joo, jos ette kuulu, niin yhdellä kädellä. Ok. Torjua.
vasen ylä. No. Ei mennyt sinne ei. Voititko sä vasen ala? Tää menee, mäkin sanon mihin mä vedän. Mä vedän oikea ylä. Tää oikea ala. Sopi käsi. No, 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 no. Pisteet. On tällä hetkellä Santtu 1, Osku 0. Joo, katsotaan. Nyt on mun vuoro. Let's go. Mieli. Niin. Ja Noniin. meillä oli tässä tää. En tiedä painoiko meitä. No, ihan sama. No, ihan sama. Se ois. Moi.